Aivan mahtavaa päivää kaikille! Tämä video on tosiaan toteutettu yhteistyössä Forssan seudun hyvinvointikuntayhtymän kanssa. Ja tää on itse asiassa viides, eli viimeinen sarjan jakso. Ja tänään aiheena on fiksu vapaa-aika. Ja mä ajattelin kuvaa, kun te tykkäsitte viimeksi tällaisesta vlogityyppisestä videosta, niin mä ajattelin kuvaa teille sellaisen vlogin, että mä lähden tästä vaan ihan tonne Forssaa ulos. Moni mun katsojista varmasti asuu samantyyllisissä paikoissakin kuin Forssa. Tämmönen vähän maaseutumainen pieni paikkakunta. Niin mä ajattelin nyt näyttää teille ja keksii jotain tekemistä ulkona, että kun kuitenkin sisällä ei aina jaksa olla, eikä oo niin hyväkään. Ja kattokaa helkkari, mikä sää tuolla ulkona on. Aurinko paistaa. Niin mä ajattelin, että jos aurinko nyt paistaa, niin lähdetään ihmeessä kattoo, että mitä siellä ulkona voi oikein keksiä. Joten pistetään takki päälle ja lähdetään kohti ulkoilmaa. Ja tietenkin tuttuun tyyliin, kukas sitä hissiä jaksaa käyttää. Siis säähän on aivan upea, niin se on ainakin yksi syy, minkä takia mun mielestä kannattaa lähteä ihan ulos siis. Koska mä tiedän, että pleikkari, puhelin, Netflixit sun muuta ihan hauskaa tekemistä, mut ne on oikeesti todella hyviä välillä. Mut jos sitä tekee koko ajan, niin tulee hirveen laiskaksi ja ei oikein jaksa mitään. Ensinnäkin aurinko piristää hirveesti. Ja muutenkin tämmönen käveleminen ulkona, koska kun kävelee, niin saa ideoita. Eihän sitä turhaa kai edes taas aina kävellä, kun mietitään. Ja tälleen. Ensinnäkin mä asun tässä hyvin lähellä. Täältä löytyy lasten leikkipaikka ihan Forssasta. Ja siis ihan tälleen nuoruudesta, kun mietitään, niin yksi hauskimpia asioita, mitä itse aina teki, oli nämä karusellit, missä siis pyöritään. Jos teillä on kavereita, otatte ihan älyttömät vauhit, ui saakeli, ja pyöritte siinä. Ja sit ihan vinkkinä, että jos lähette tosiaan ulos, ja kannatan sitä, että lähette, niin semmonen vinkki, että pukeutukaa hyvin. Täällä on tällä hetkellä mun mielestä -10 astetta kylmä. Ja mulla on uusi takki, joka on mun mielestä aika hieno. Niin oli pakko tietenkin laittaa se päälle, mutta se ei nyt oikein oo tän ilman takki. Niin ihan tälleen vinkkinä vaan, että ei oo kiva olla ulkona, jos palelee. Joten muistakaa pukeutua hyvin, niin teillä on hauskempaa sitten ja voitte pidempään tehdä kaikkea. No tää on ihan klassikko. Tätä mä tein itse aina pienenä. Eli tosiaan, niinku huomaatte, tuolla takana on puu. Otatte lumipallon. Mulla ei nyt ole hanskoja, mutta mä toivon, että teillä on, koska muuten tää ei ole kivaa. Otatte lumipallon ja kavereiden kanssa heittokisan, kuka osuu ekana tuohon puuhun. Niinku näin. Niinku huomaatte, mulla ei ole sihti ihan kunnossa. Nyt ihan tälleen vinkkinä kaikille, että jos näette jotain vanhuksia jossain vaikka liikkumassa, niin näyttää siltä, että ne tarvis apua. Niin semmonen on aina todella fiksu, että niinku käytte rohkeasti kysyä, että saisiko auttaa jotenkin. Niin siitä tulee itse ainakin todella hyvällä mielellä ja niin tulee varmasti se vanhempikin henkilö. Sitten oli siisti yksi päivä nähdä frisbee-golfia. Siis mä oon asunut Forssassa nyt jo jonkun aikaa, mutta en oo itse sillä lailla kokeillut tätä frisbee-golfia täällä vielä. On siis pelannut, niin en oo itse päässyt sillä lailla täällä vielä kokeilemaan. Mut yksi päivä kävelin treeneihin ja näin kuin yksi kaveri tossa heitteli frisbee-golfia, semmonen nuori poika. Todella hyvä oli itse asiassa. Heitti jopa sisään, näytti vähän siltä, että se harrastaisi sitä. Niin jos te ootte semmosia, että ette ole niinku ikinä miettinyt, että menisitte harrastaa johonkin seuraa jotain, niin hyvä vinkki on se, että semmonen kiekko ei mun mielestä maksa kuin alle 10 euroa. Sellaisen käytte ostaa ja käytte kokeilemaan tätä heittämistä. Se on oikeasti hyvä tunne, kun sen saa tohon frisbee-golf-juttuun sujahtamaan.
Ja älkää hermostuko, se ei todellakaan ole helppo laji, mä en itekään osaa yhtään. Tai siis osaanhan mä tietenkin, mutta en hirveen hyvin. Forssalaiset jotkut tietää, niin tuolla tossa Phoenix-halli, korishalli. Sen vieressä tuolla on luistinkenttä. On käynyt niin monta kertaa siellä pelaa lätkää ja siis yksi kerta siellä oli tällaisia pikkujunioreita, joiden kanssa tuli sit pelattua. Ja siis sitä voin sanoa, että pelattiin kaikki yhdessä ja meillä oli tosi siistiä. Et sieltä löytää kyllä kavereita, kun sinne uskaltaa mennä. Tää meni aika tämmöseksi puhemaiseksi vlogiksi, mutta siis pointti on se, että Forssassa on oikeesti, niin kuin varmasti monessa muussakin paikassa, hirveästi tekemistä. On asioita, mitkä maksaa. Esimerkiksi keilaus, biljardia voi pelaa joissain paikoissa. Mut sit on näitä frisbee-golfratoja, ilmanen. Ja muuten vaan mennä näihin leikkipaikkoihin, sekin on ilmasta. Kirjastoon, jos ei halua ulkona olla. Kirjojen lukeminen todella hyvä. Ite en ole niin kova lukemaan, mutta tiedän monta ihmistä, jotka tykkää lukea, niin sekin on semmoinen rauhallinen paikka, missä pystyy helposti lukea ja kerää ajatuksia, vaikka opiskella. Opiskelukin on tärkeetä. Nyt kun ite on vähän tällainen vanhempi kolli jo, 19-vuotias, olisi todella vanha, niin tulee itekin välillä, niin kun kuitenkin välillä vähän yksinäistä täällä Forssassakin, niin ihan lähden kävelyllä. Se on mun mielestä ihan hauskaa, katto välimaisemia, auringossa tulee ihana olo ja tälleen. Mutta se, että joku sanoo, että mulla ei ole tekemistä, niin se on mun mielestä ihan bullshit. Oma mielikuvitus on kaikkein tärkein. Menee ulos, soittaa kaverit messiin, keksii yhdessä kaikkea kivaa. Ja se, että joku on lapsellista, se, että leikkii tämän lumisotaan, niin ei mun mielestä ole, mutta varovasti lumisotaan kanssa. Mä tykkään siitä sen pienen. Ja sit se semmonen vielä, että ite tietenkin haluan aina painottaa urheilua nuorille, koska mä oon ite aina urheillut koko lapsuuden ja nuoruuden. Niin jos teillä on mitään intoa lähteä niinku harrastaa jotain, niin Forssa tarjoaa mahtavat mahdollisuudet. Siellä löytyy koripallojoukkueita, lentopallojoukkueita, jalkapallo, jääkiekko, salibändi, vaikka mitä. Niin rohkeesti ottakaa yhteyttä seuroihin ja lähtekää kokeilemaan, että oisko se teidän juttu, koska mitä te häviitte siihen? Mun mielestä kaikkea kyllä niin kuin yleensä saa ainakin aina ilmaiseksi kokeilla. Sit jos te tykkäätte siitä, niin annatte mennä. Ja harrastukset on kuitenkin sellaisia, että niillä saa hirveästi aikaa kulua. Et jos teillä tuntuu, että vaikka koulun jälkeen teillä ei ole ikinä mitään tekemistä, niin koripallon pelaaminen, mitä mäkin teen aina, niin koulun jälkeen mennään aina pelailemaan, niin sillä saa energiat kulutettua ja sit tulee helpommin unikin illalla. Joskus kannattaa yllättää äidit ja isät kokemuksesta, puhuu tämä mies. Ja eli ihan siis viette roskat, tiskaatte, viette paperit ja pahvit ulos ja tolleen, niin kyllä siihen saa tunnin kulumaan tolleen. Ja sit on aina hyvä mieli vaikka vähän pelatakin sitä pleikkaa, kun on tehnyt eka tällaiset tärkeät asiat pois. Tässä oli tosiaan tää video. Kiitos ja hurjasti, että katoitte. Jättäkää peukut, jos tykkäsitte videosta. Ja tässä oli itse asiassa tämä koko sarja Forssan seudun hyvinvointikuntayhtymän kanssa. Mä toivon, että olette forssalaisia tai ette ole forssalaisia. Että olette saaneet jotain hyvää ja hyödyllistä käteen tästä koko matkasta. Ja linkit kaikkiin videoihin on alhaalla, jos me kiinnostaa vielä mennä käydä katsoa niitä. Ja mä toivon kaikille teille hyvää jatkoa, jotka on ollut mukana. Ottakaa neuvosta vähän vaaria ja menkää ulos ihan rohkeasti välillä keksimään jotain muutakin kuin vaan sitä purkajauhamista. Nyt mä kuulostan jo vanhalta muorilta, joten lopetetaan sitä tähän. Ei enää painoteta. Kiitos. Ja nähdään ensi videon parissa. Se on morjes.